Ensi voi lähteä kampi penthouse. Siis mitä se teet? Joo. Nice man. Vittu petraa. Nilarilla vaan puoli. Jenssillä on värinvetoja, Mitä mä voin painaa alle? Ja nyt tuota. Mä voin syödä pienemmin kiivaat. Kiitsi pelasti. Kiitos Jens. Mut kyllä mä johdan ihan hyvin kuitenkin. No. Kyllä mä luulen, että mä olin 60-40. Leiva ottaa. Ja laittaa nyt saman tien sinne trackeriin se Jens tota. Joo. Ja laittaa käy kirjoittaa blogi itse asiassa.